Moi. Tänään me ajetaan 600 kilometriä Helsingistä Poriin ja takaisin. Aikaraja on 40 tuntia. Tässä näkyy mun ajokamat, eli pari juomapulloa, huoltokamoja, safkaa, eli suklaata, myslipatukkaa, rusinaa, suklaata, lisää. Pari powerbankia, laturi, sitten laastareita, aurinkorasvaa, kaksi kameraa, kevyt lukko, valot, koska tulee pimeätä, sitten sadevaatteet, vaihtovaatteet ja pieni pyyhe. Tässä kuvassa on vielä makuupussi ja makuualusta, mutta me jätin sitten lopulta kotiin. Pyörässä mulla on laukut edessä ja takana, ja sitten tuossa vaakaputken päällä on tuonne pieni laukku. Tämän reissuopetus on se, että kannattaa hankkia hyvät laukut, etenkin tuo mun etulaukku, ja sitten tuo vaakaputken päälle tuleva laukku on ihan umpisurkeita. Siinä vaiheessa, kun on pimeätä ja sua väsyttää ja on liikennettä ja sun pitää suunnistaa, niin sä et halua miettiä sitä, että onko sun laukut nyt hyvin vai huonosti. Lähtö tapahtuu Helsingin Kansalaistorilta lauantai-aamuna kello 8. Minä ja vajaa 30 muuta lähdettiin matkaan. Tarkoitus oli ajaa yhdessä Bembölle asti ja siitä sitten vapaa vauhti. Ensimmäinen pätkä oli mulle ihan taistelu nälkää vastaan. Aamupala oli syöty aika aikaisin ja se oli jäänyt vähän liian kevyeksi. Vaikka miten paljon veti patukkaa, niin nälkä ei vaan lähtenyt. Somerolla sitten sai vähän muru rinnalle, niin pääsi matkakunnalla vauhtiin. Toinen siirtymä Somerolta Alastarolle oli sitten 67 kilsaa. Tää on mulle just tämmönen sopivan mittainen pätkä. Pari kolme tuntia jaksaa ajaa hyvillä voimilla ja yleensä sitten sen jälkeen alkaa väsyttää ja tekee mieli levätä. Me ajeltiin tämmöisessä viiden hengen porukassa aika rauhallista vauhtia. Ja matka ensimmäinen ja ainoa tekninen ongelma iski yhdelle kaverille, kun takavaihtoja meni rikki. Ja tämä kaveri joutui sitten ajamaan pelkälle etuvaihtajalle, eli kahdella vaihtajalla loppuun vasta. Seuraava stoppi on sitten 71 kilometrin päässä Harjavallassa ja tässä kohtaa reitti muuttui vähän tasaisemmaksi. Ei ollut enää niin paljon ylämäkiä eikä alamäkiä, mutta päästiin pikkasen kovempaa ja saatiin säästettyä voimia. I'm going land to see my father. I'm going. Harjavallassa sitten pidettiin pieni pizzatauko. Sitten matka jatkuikin kohti Poria ja kääntöpaikkaa. 300 kilometrin rajapyykki tuli vastaan tällä siirtymällä. Tuli myöskin pimeätä. Tämmöisen kesäyönä, vaikka aurinko teknisesti ottaen laskeekin, niin käytännössä ei tule ihan pilkka pimeätä. We'll be right back.
say meet me when I come. I'm just going over Jordan. I'm just going over. Leimat käytiin hakemassa yön juhlijoiden sijasta Reposaaren kärjestä. Onhan se komea paikka. Kello oli siinä vaiheessa yksi yöllä, mutta pientä voitonriemua saatiin kuitenkin puristettua irti. Oltiin kuitenkin reitin kääntöpisteessä. Puolivälin grovina oli sitten mökki Yyteristä. Siellä oli mahdollisuus peseytyä, syödä ja jopa nukkua. Meidän matka eteni sen verran rauhallisesti, että päätettiin sitten porukalla pitää vaan tauko, syödä ja jatkaa suoraan matkaa nukkumatta. Pikkasen jännitti toi päätös jättää yöunet välistä. Jaksaiskohan sitä sitten ajaa 2 vuorokautta kuitenkaan putkeen. Tää paluureitti alkoikin sitten todella nostalgisissa tunnelmissa, koska se kulki ihan mun lapsuuden maisemien läpi. Tässä esimerkiksi kuvassa näkyy meikäläisen ala-aste. Semmoinen välihuomautus tästä reitistä, tämä on mulle henkilökohtaisesti tosi merkittävä. Ensinnäkin mä asun nyt Espoossa, tämä reitin alkupää meni käytännössä meikäläisen ikkuna alta. Sitten reitti meni Loimaan läpi, mistä mun äiti on kotosi, missä mun isovanhemmat asuu edelleen ja suku asuu edelleen. Mä oon itse asunut Porissa 15 vuotta, tämä reitti meni käytännössä mun vanhan lapsuuden kodin ohi. Paluumatkalle mentiin Forssa läpi, missä mun äiti asuu nykyään. Eli tämä reitti oli semmoinen tietynlainen läpileikkaus mun omaa historiaa. Tämä pätkä Porista huittisi oli koko matkan ehdottomasti raskain. Oikeastaan sen takia, että meinas vaan uni tuli. Seuraava kontrolli oli sitten Forssassa. Kovat brevettikuskit sanoi, että tietyn rajan jälkeen matkanteko ei muutu enää raskaammaksi. Ja se tapahtui kyllä tällä pätkällä. Kivut ja väsymys ei enää pahentunut tämän jälkeen. Forssassa sitten jo tuuleteltiin, että enää reipas 1000 jäljellä. Normaali viikonloppuna satasen lenkki aika pitkä, mutta tässä vaiheessa matkaa se ei tuntunut enää mieltä. Kelit oli oikeastaan tosi hyvät koko viikonloppu, parikymmentä astetta lämmintä ja aurinkoista. Ainoa lyhyt sadekuuro oli tähän Forssan siittoon välillä. Reitti muuttui mäkisemmäksi taas loppuun kohti, mutta silti, koska loppu alkoi jo häämättää, niin kaikille löytyi jostain vielä semmoinen uusi vaihe siihen ajamiseen.
matka päättyi sitten sunnuntai-iltana 7 aikaa Bembölen kahvituvalle. Tässä kohtaa takana 36 tuntia ajamista ja yli 600 kilometriä. Tunnelmat oli aika rauhalliset, nopeat yläfemmat ja päätöskuvat ja sitten kotiin suihkuja lepäämään. Reissun jälkeen tietysti väsytti aika paljon ja lihakset oli kipeänä. Sen lisäksi mun kipeytyi polvet, toisen käden sormista lähti osittain tunto. Ahteri oli toki hyvin kipeä ja oikean jalan nilkka turpos. Välittömästi reissun jälkeen mä olin sitä mieltä, että olipa tyhmä idea, ei enää koskaan. Mutta nyt kun mä oon tätä videoa tässä vähän leikellyt ja päässyt vähän palautumaan, niin nyt on se fiilis, että ensi vuonna uudestaan. And my fingers and my feet.